sellaista oikein selkeää viisikkopeliä ei kummaltakaan ole nähty, vaan nämä testin välierä jännitysmomentit näkyvät ja sitten tulee Yhdysvaltain paikka ja sinne menee! Dusty Brown iskee Yhdysvallalle 1-0, kun venäläispuolustajat sekoilevat täydellisesti omalla alueellaan. Ja katsokaa, sieltä tulee suoraan Konstantin Kornejevin syöttö Dusty Brownille. Ja niinpä tämä Los Angeles Kingsin pelaaja pistää kiekon varmasti häkkiin ja peli on 1-0 Yhdysvalloille. Dusty Brown maalin tekijänä. 2005-2006, 152 pistettä. Ja sitten tulee maali ja sen tekee Ilja Kovaltsuk. Aloituksesta suoraan räjäyttää venäläiskatsomon. 31-20 pelattu ja se tulee sellaisessa paikassa, jossa varmasti Venäjä sitä kaikkein eniten toivoo. Sinne se pelataan ja nopeasti lähtee Kovaltsukin laukaus sieltä. Pomppaa suoraan tälle loistavalle maalin tekijälle ja kuten tuuletuksesta näkyy, niin Kovaltsuk osaa tämän riemuitsemisen jalon taidon, kun viime vuonna katsoi kaksikkoa Kovaltsuk Ovechkin, niin siinä oli riemua vähän vaikka toisille jakaa. 15 minuuttia pelattu otteluun toista erää väkkeessä. Nyt ne leipoo kyllä vaarallisesti siellä hyökkäys päässä ja vasta hyökkäykseen Kovaltsuk ja yleisön riemastuu täydellisesti, kun Kovaltsuk tulee yksin sieltä ja tekee! Hän tekee näköjään yksin kaiken! Omalta alueelta loppuun saakka, finaaliin saakka, keskustaan, sinne leikkaus ja sitten Robert Desch on yllätetty. Vielä kerran saatte ihailla, siitä tulee oikein varsinainen näytön paikka. Ja sitten, kuinka se siitä kimpoaa, katsotaanpa nyt vielä uudelleen, sitten muuttaako se jostain suuntaa. Kyllä se muuttaa suuntaa. Morozov puolustaa Backesia hyvin. Venäjä täysi lukuisin. Loistava Jack Johnsonin kiekon ylösluotin. Lailes kääntää vielä toiselle puolelle ja sieltä tulee loistava maali! Oi, oi, oi! Vaasa tasoittaa pelin! Katsokaa vielä, Lailes jakaa toiselle puolelle. Sieltä aivan maaginen syöttö suoraan tyhjään paikkaan. Ja peli on 2-2. Se on Ron Hainsi, joka tarjoilee sieltä paraatipaikalle. Jao Bouzon tasoittaa ottelun 1-1. Siinä puolustajalta kyllä ilmiömäinen pelin luku. Puoli minuuttia vielä on aikaa Venäjällä ylivoimaa. Ja siellä on tiivis pakka jälleen edessä. Radulov hakee paikkaa. Pelaa Nikulinille. Nikulin, Radulov. Vajaa 2 minuuttia peliä jäljellä. Radulov! Ja hän tekee sen maalin! Näin se käy. Radulov tulee ja tekee. Kun 1.47 on enää peliaikaa jäljellä, niin hän on viemässä Venäjän loppuotteluun. Onpa dramaattista. 22-vuotias Ufan pelaaja saa täällä täyden myrskyn aikaa. Nikulin tarjoilee siihen Raduloville. Tämä tulee siihen laukaupaan, laukojan paikalle ja muutamat liikkeet. Ja sen jälkeen hän pystyy ohittamaan Robert Deschin. Laukaus lähtee sieltä. Se tulee erittäin pahasta paikasta, kun Robi Kofon maalin edessä. Ja kimpoaa häkkiin. Ja peli on Venäjälle 3-2. Kovaltsuk tyhjä maali odottaa. Kovaltsuk vetää päin Lailesia. Vajaa puoli minuuttia peliä aikaa jäljellä. Venäjä kiinni. Loppuottelu paikassa. Jack Johnson käynnistää vielä viimeisen Yhdysvaltain hyökkäyksen. Keskeltä tullaan. Hikis painaa kiekon päätyyn. Venäjä katkaisee ja Venäjä voittaa. Ei taida mahtaa enää mitään. Hirveitä minuuttia pelattu. Rajan Suter saa kiekon vielä haltuunsa. Pistää viimeisen hyökkäyksen käyntiin. 10 sekuntia peliä aikaa jäljellä. Morozov ei saa kiekkoa maaliin. Suter menee hakemaan sen, mutta Venäjän kannattajat nousevat seisomaan. Muutama sekunti vielä aikaa. Venäjä menee finaaliin vai meneekö? Hikis vielä tulee paikka. Yli menee. Ja peli on päättynyt. Huikea jännitysnäytelmä on päättynyt. Venäjä voittaa 3-2 ja menee toista kertaa peräkkäin loppuotteluun.